morjesta vaan kaikille. Tervetuloa tän kertaiseen kalastusreissuun. Mennään yöksi tonne Kaurasaareen Lohjalla. Ja pistetään mun uusi telttasauna pystyyn ja katsotaan mitä se on vähän syönyt. Tuleeko millaiset löydyt. Tässä on meidän paikallinen kalastusopas. Terve, terve. Keli on tänään vähän tämmönen pilvinen ja just äsken tuli vettä aika lailla. Pitäisi olla koko päivä vähän tällaista harmaata, lonkeroharmaata keliä ja ripsuttelee vettä aina silloin tällä, mutta ei anneta sen haittaa matkaa ollenkaan, että tulee hyvä reissu. Minkälainen suunnitelma meillä on tähän päivään, että meillä on sellainen hieno suunnitelma, että painetaan hetken aikaa veneellä eteenpäin ja mennään sinne Kaurasaareen ja lyödään leiri pystyyn ja vähän tehdään puita ja vedetään notskia siihen ja sitten katsellaan vähän kalastushommia. Sehän kuulostaa hemmetin hyvältä. Kyllä, näin me teemme. Kyllä. Tästä vettä sitten alkoi tulee. Siinä että ripsii menemään. Oi. Se alkoi satamaan sitten ihan reilusti. Onneksi saatiin just teltta pystyyn ja nyt pidätellään vähän tässä suuremmat sateet pois ja sitten matka jatkuu. Hyvä näin on. Näin on. Keli näköjään vähän kirkasta, ettei muutu kalaa. Voi vitsi mikä keli. Sä lähdet ihan selkeästi niinku jigeillä liikenteeseen. Joo, mä yritän vähän jikkaa, että jos vaikka tulis kuhaa tai lähden nyt ensimmäisenä kokeilemaan, että tulisiko vaikka ahventa. Siinä on pientä tämmöistä härkkiväriä kuhalle, että jos sattuu sinnostua, mutta kokeillaan ahventa ensin tällaisella vähän pienemmällä kultaisella lierolla ja yritetään hakea väriä, mihin rupeaa nappaamaan. Onhan se aika seksikäs. No, en tiedä. Onko ahvenen mielestä, mutta kokeillaan. Minä lähden sitten ihan peruslipalla. Oho, ei olekaan lippa. No, täytyy varmaan laittaa siihen. Tästä tämmöstä tumman puhuvaa rätinäkilinä lippaa. Aika vähän siimaa tässä mulla, mutta oho, sehän meillä kesti. Kevään ensimmäinen heitto ja sekin meni reisille. Noha, mitäs täällä on? Solmun tynkää. Noniin, uudestaan. Kevään ensimmäinen heitto. Se päätyi veteen jo. Oikein jees. Tiukkaasta on kalliot. Nyt varovasti. Kallo halki tuohon rantaan.
Montako nuotiopaikkaa tähän kohtaan tarvii? On se kumma. Sieltämättä on ollut kyllä yritystä tässä nuotion teossa. Joo. Jokaiselle oma. Ei tarvitse tapella. Tää on muuten ihan jees saari, mutta täällä on vähän niinku sikailtu liikaa täällä. Ainakin mun maku, että kaiken näköistä jätesäkkiä ja roskaa ja kaikkea paskaa ympäriinsä. Kyllä ne vanhukset osaa myös ihan samalla tavalla. Osaa joo. Ihan perussääntönä se, että mitä sä sinne viet, niin sä pystyt myöskin tuomaan ne pois. Se on just näin. Leave no trace, niin sanotusti. Juuri näin. Jälkiä jättämättä. Oli joku vähän tönäsemässä. Noniin. Todennäköisesti hauki hirmuinen. Ai. Voin sanoa, että ei ole ainakaan 2 kilon siika. Aikaisen vähän mulla on näitä pelivaraa tässä siimassa. Sieltä kun iskee joku kunnon mörkö kiinni, niin se on morjes siinä kohtaa. Tyhjää. Tyhjää. No niin, täällä Kaurasaaressa ollaan ja tämähän on tämmönen Lohjan kaupungin virkistyssaari, mikä on ihan yleisessä käytössä ja täällä on yksi laavu, johon me ollaan viereen laitettu telttasaunat ja kototeltat ja ollaan siihen leiritetty sen viereen. Ja tää on ihan suhteellisen iso saari, että tänne kyllä mahtuu useampikin leiriytymään, mutta virallisesti tuolla on se yksi hyvä leirintäalue just siinä kodan ympärillä, että oikein mukava tämmönen luonnonomainen saari. Täältä avautuu hyvin tuonne Lohjanjärvelle maisemat ja on oikein upea paikka. No niin, esiheitot heitetty ja sulla oli joku nyppäsy siellä. Joku hauki yritti vähän ottaa, mutta ei sit kuitenkaan. Ei oo ihan syönnillä vielä. Ei oo syönnillä joo, että Kylmät veet. Mut tiedätkö mitä? No? Minä olisin kyllä syönnillä, että pitäisikö lähteä laittaa vähän rillitulia päälle. Kokeillaan miltä se, maittaisiko se sitten. Sitten niiden jälkeen uudestaan kalaa ja katsoa, jos se kala olisi paremmalla syönnillä sitten. Niin, tai jopa juonilla. Tai jopa juonilla. Ei voi Mitäs luulet, tuleeko kalalle jano koskaan? Tälle kalalle tulee ainakin. Ole semmonen särki. Asia kunnossa. Lähetään pistää rilli päälle. Lähetään mene. Jaha, tulia seuraavaksi päälle. Täällä on näitä kertakäyttögrillejä grillissä. Miten meni omasta mielestä? No eihän toi nyt oikein on hyvä juttu, että sulla on grillaamaan ja jätetään alumiinit ja kaikki tonne noin. Ehkä se grilli itsessään. No niin. Ja sitten taustalla näkyy joku on tuonut grillille omalla pallotyyliin. Että Totta. ei oikein niinku. Joo, tällä kertaa
Tällaisessa pienessä kokkinurkkauksessa on esivalmisteltu kotona matkaan mukaan tämmöiset pienet vartaat. Surf and turf vartaat. Siinä on maissia, kesäkurpitsaa, sitten on sinihomejuustolla täytetty herkkusienipekoni, sitten on possua, mikä on tuommoisessa kuivamausteessa, paprikaa, punasipulia, lisää paprikaa, sitten on kampasimpukoita, joo tulihan sieltä kun vähän hake. Sitten on jättirapuja ja sitten on tommonen mausteinen sriracha-makkara ja sitten on vähän siihen kylkiäiseksi tommonen pieni naudan ulkofileen pala, makkaraa ja paprikaa. Pari kappaletta naama, eiköhän sillä nälkä lähe. Hetkeksi aikaa. Se on ilmeisesti tässä saaressa tommonen lokkien ja variksien huutokilpailu meneillään. Mitäs sä oot mieltä? Kumpi on johdossa? Mä en tiedä kumpi on johdossa, mä rupesin miettimään vaan, että onko tää nyt sitä luonnonrauhaa? Tää on sitä. Hiljaisuutta ja luontoa ja kauniita maisemia, niin on tää ainakin luontoa ja kauniita maisemia. Kova on taistelu. Aikaisen hyvä setti. Oh. Maistuu. Maukasta on kyllä. Oh. Jännä miten tämmönen kuitenkin niin pienellä vaivalla ilmeisesti, niin kun sinä olet tehnyt, niin pienellä vaivalla tulee retkiruokaa aika helpostikin, että ei muuta kuin tulet alle vaan ja ritilä päälle ja Joo. tämmöstä reppuilla. Siinä on toista on kateellisia, kun onko hyvä setti? Joo, erittäin maukasta. Ei kyllä hirveän pitkää matkaa pysty tekemään, siinä on aika pilaantuvia tuotteita, kampasimpukat ja rapu muun muassa, niin nehän niinku lähtee kävelemään aika nopeasti. Joo, ei kahta päivää kannata vaeltaa noin repussa, että kyllä se kannattaa varmaan syödä ensimmäisenä päivänä. Kyllä. Otetaan siitä kampasimpukka. Punasipuli, tää pistää hyvää farttia aikaiseksi. Rapun pyrstö. On hyvää kyllä. Ei minne ihan. On kyllä. Tosi maistuvasti. No niin, tässä on Morts telttasauna ensimmäistä kertaa koeajossa. Se on noin 2-3 hengen telttasauna. Mulla on tähän telttasaunaan nyt käytössä tuttu vanha G-Stove XL-versio. Suhteellisen näppärä laite. Siinä on semmonen pieni lämpöeriste tässä pinnassa. Tai oikeastaan kankaassa, niin ei se varmaan kuulu sanoa. Siinä on sitten paloeriste itsessään ja täällä on ilma
reikä löytyy ja sitten pressu tai tommonen niin sanottu sälekaihdin tuosta ja varustepussit löytyy sivuilta. Tätä on kerran käyttänyt itse asiassa pilkkimiseen. Silloin oli joku 10 astetta pakkasta ja tää kyllä lämpesi sisältä niin kovin, että ei täällä oikein pystynyt olemaan ilman, että pitää ove kiinni. Täällä on sitten ilmaräppänä, mistä saa kaminakorvausilmoa. Ja tämän pystytykseen menee semmonen 5-15 minuuttia riippuen siitä kuinka hakasin alkaa olemaan sitten. Joo, en mä oikein kattelen ympärille, niin kyllähän se vähän pilviä kerää, mutta en mä usko, että vettä tulee kyllä ihan äärettömän paljon tunnin päästä. En usko kyllä. Ei muuta kuin jellyä veteen vaan. Lokit vähän rauhoittuu. Sulla on ihan selkeästi tämmönen taktiikka pomputtaa sitä jortikkaa siinä veneen vieressä. Joo, mä ajattelin kokeilla tällaista tavallaan pilkkityylistä jigiä, että muutaman kerran yrittänyt heittää eikä kukaan käynyt kylässä, niin katsotaan tulisiko ne kalat tänne. Tällaista houkutusta. Fishermanit kyllä tietää, että jos ei se 20 heiton jälkeen yhdestä paikasta ala mitään happeningia tulemaan, niin kyllä se on korkea aika sitten rupea kattailemaan toisia mestoja. Kyllä, sillä lähdetään. Tässä pitäisi hauen koti olla nyt sitten. Kahtellas onks haukimamma tai hauki-isäntä koton. Siitä linkastaa kerran tonne noin. Ehkä syökö vai eikö syö? Ei syö.
hauelle ja se on ihan sama miten sitä uistinta siellä leikittelee, että se ottaa kiinni jos se ottaa. Oi saatana! Suoraan hermo. Ai. Kyllä tää tuntuu hyvälle. Ei hauen ketkelle tässä kohtaa. Sillä puolella. Ei oo näköjään sielläkään. No on se kumma, ei kyllä kala syö, ei sitten millään. Ei syö, ei. Joo. Siellä on aikaisen lämmin tuolla kuule järvellä. Täällä on huomattavasti viileämpi tää saaressa. Mulla tuli ihan täys ähky tossa kun syötiin hyvin ja täys kuumuus päälle. 25 heittoa ainakin heitettiin. Ei tullu mitään, ei tuu mitään. On se kyllä rankkaa touhu. No, se käy. Ottaa ranteille kun on tollanen touhu. No, se on ihan sama kuin käy itsekseen suihkussa, niin yhtä lailla ottaa ranteille. Mitäs nyt touhuta? Pistetään vähän kahvia. Kahvit tulille. Noniin. Ei pääse ihan simahtaa täysin jätket tähän näin. Huhhuh. Joo, kyllä tässä vähän soijaa pukkaa vieläkin. Että oli sen verran lämpöinen ja sen verran hyvässä kunnossa ollaan, niin 25 heittoa suurin piirtein niin tuli jo hikikarpalot otsalle. Että... Pakko muuten sanoa, että en muista koska viimeksi olisi toukokuussa ollut näin lämmintä. Muistatko sinä? Ei tuu mieleen. Viime vuonna tähän aikaan niin täällä tuli räntä. Joo, ja semmoinen muistikuva mullakin on. Tää on nyt varmaan sitten Suomen kesä tässä päivässä. Tänä vuonna. Nähdään ensi vuonna sitten taas. Eiköhän se tästä tasannut. Sitten kun vedet vielä lämpenee, niin sit alkaa kalakin nousee vähän syömään ja aktivoitumaan paremmin. Tänäänhän täällä on ollut kalakilpailut täällä Lohjanjärvellä. Olisi kiva tietää, onko täällä porukka saanut yhtään mitään. Joo, yhdelle kaverille laitoin viestiä, että onko noussut kuha. En ole vielä kattonut, onko vastannut, mutta eiköhän aina jotain sieltä saa. En usko, että mitään älyttömiä tuloksia kyllä tänä vuonna. Niin kylmää on vesi vielä. Saa nähdä. Onko siellä ammattilaiset saanut oikeasti kalaa? Vai pitääkö taas lähteä itse näyttämään? Veikkaan, että ei. Juodaan nyt kahvit ensin. Se on nopea homma tolla, kun se lähtee keulaan. Ei pysty. Sun vuoro. Sama. On mulla teepussejakin tuolla. Anna tässä. Härppä.
Mörts, sauna. On aika pistää päälle. Sauna päälle. Pienet keiheset tästä alkuun ja kyllä se tästä sitten lähtee taas. No niin, nyt on saunaa lämmitetty semmonen 2 tuntia aika lailla ja nyt on aika rupea heittää löylyä sitten. Nyt on aika lämmin täällä, että täytyy sanoa, että... Harmi, että jäi tuo lämpömittari ottamatta mukaan. Mun piti ottaa sen mukaan, mutta se ei sitten vaan jostain syystä, niin ei vaan muistunut ottaa. Sinne tässä, vaan. Tässä on vähän lämmitettyä, Varoitte pala sormet. Lämmitettyä vettä, ettei ihan jääkylmällä mennä, vaan siis ollaan lämmitelty näitä vesiä täällä jonni aikaa jo. Kyllä. Kylmene kiuas ihan heti, että tuntee kyllä kun lämmin höyry tulee tuolta. Ja löyly iskee tuolta. No. Sieltä näyttää aika hyvät löylyt näyttää tulemaan. Mä tjukkeli. No ei sanota vielä yhtään mitään, jatketaan löylymistä ja katsellaan kohta uudestaan. Oho. Kyllä lähtee. Lähtee kyllä. No niin, nyt on vähän löylytty tässä näin jo. Kyllä muuten irtoaa, jumaleissön. Hyvät löylyt lähtee ja sanotaan näin, että jos oikein niin rupeisi lykkää vettä tuonne, niin lähtee kyllä korveistakin nahkat, mutta otetaan tää nyt eka ja ihmetellään sit seuraavat. Että. Vastaa about semmoista, mä sanoisin 80 astetta. Hyvin lähellä ollaan kyllä, todella hyvät löylyt täältä tulee. Joo. Oi Jeesus. Oho. Järveen uima. Katsotaan. Oh. Vähän kivinen pohja. Ai vittu. Vähän turhakin. Yes! Mörts! Yeah! Ai. Ei ihan varsinaisesti mikään hiekkapohja. Aikamoista murkulasee pois. Oi. Takas saunaan. Jaha, terve vaan. Onko lämmin? On niin jumalattoman lämmin. Selvä. Se kyllä nähtiin hieno. Kyllä.
Joo, se alkaa ilta sarastamaan tästä kuvaa vauhtia. Ja nyt on saunat saunattu. Ja... Mitäs olit mieltä saunasta? Mikä on loppuyhteenveto? Tuli ihan törkeen hyvät löydöt kyllä, että ihan oikeesti. Joo. En olisi ikinä uskonutkaan, että sieltä tulee noin hyvät löydöt, mutta tuli paremmat löydöt kuin omat himas. Sanotaan näin. Että... Se on aika kova heitto kyllä. Mä melkein sanoisin, että kyllä tuo Pieksien meikäläisen sähkösauna kyllä himassa kyllä menne tulee. Että oli kyllä. Oli törkeä hyvä. Tosi makeat löydöt kyllä tuli. Ja joo. Siellä sai vähän kyyrys olla, kun rupesi riittävästi heittää löylyä, niin sai ihan mennä melkein sikiöasentoon. Kyllä. Kosteet mukava. Niin. Lämpöasteikko nyt sitten tähän näin. Niin. Kyllä se varmaan mun mielestä niin kyllä se 80 hujakkeilla. Kyllä. Kyllä se selkänahkaa poltteli, että oli todella hyvät löydöt kyllä. Joo, G-Stoven XL-versio, riittävästi kiviä päälle, 2 tuntia lämmitystä, tää sönkä päällä. Ja sitten, oliko se viimeisellä tunnilla, pistettiin se mikä se on se? Vetopelti. Niin, liekin säätöpelti, mikä se nyt ikinä onkaan. No. Sitä pistettiin pikkasen säädettiin, ettei polta niinku ihan täydellä höngällä, että viimeisellä tunnilla siihen säädettiin sitä ja jotenkin tuntui, että sitä lämpöä riitti siellä yllin kyllä ja kesti niinku sitä löylyymistä, mitä me heitettiin sitä löylyä kyllä, siinä. Nimenomaan. Tulee kyllä savu silmiin tossa noin. Savu tulee silmiin, mutta saunassa sitä ei tullut. Että ei. Siellä tuli kyllä lämpöä. Ja happea riitti kyllä aika hyvin siellä. Että... Kyllä, nimenomaan. Siellä tuli helvetin hyvät, tai siis todella hyvät löylyt. Joo. Ja sitten jos rupesi ahistaa välillä, ei muuta kuin pihalle happea ottamaan, järvessä vähän dippailee varpaita ja pulattelemaan sinne. Mutta todella hyvät löylyt kyllä. Joo, hyvä setti kyllä koko telttasauna. Että... En ole kyllä itse kokeillut sitä Sabotan telttasaunaa, mutta melkein sanoisin, että tuommoinen lämpöeristetty telttasauna Piekseen sen kyllä mennen tulee, että siinä hintalaatuisuus kyllä kohdillaan. Teipä siinä saunomista saanuttu ja nyt vähän iltapalaa tulille ja sitten sen jälkeen teltan suojiin nukkumaan. Näin teemme. Tee muuta kun nähdään huomenna. Moro. Eilen hilpeänä, tänään kalpeena. Joo, ei tässä on muutama sauna-alue, jos ottaa, niin se on ihan ok. Kyllä. Mitäs sä oot nukuttu? Hyvin nukku kyllä. Että... Lokit rupesi aamulla vähän tuossa möykkäämään, mutta ei haittaa. Aikamoista meteliä pitää. 6,5 tuntia tuli nukuttua. Hyvä. Hyvä setti. Kyllähän teltas hyvin nukkui. Se oli aamulla aikamoinen usva tossa järven päällä. Oikein paksu kerros. Joo, upea. Oho, ja äsken se sitten aamupalo ja kahvia ja sen sellaista nassua ja leirin siistimistä. Ja näin pitää tehdä juut. Sitten kotia kohti. Kyllä. Pikkuhiljaa. Tänään näyttäisi tulla aika nätti päivä. Aurinko paistaa jo täydellä tuutilta. Kyllä, aamukahvia koneeseen, niin kyllä se siitä lähtee. Joo. Pistetään kahvit tulille.
pikkasen ramppasta yöllä selkään. Ja miettii sitä, tuliko sitä saunottua sittenkin kuitenkin vähän liikaa siinä 3 tuntia ja 4 tuntia, mitä me saunottiin. Vähän suoloja vielä pois. Kyllä näppärä tuollainen retkikeiti. Se on ihan nopeasti. Siitä nuotiomunat, toivottavasti ei räjähdä silmille. Sitten siitä munien kaveriksi laitetaan vähän tämmöstä pekonirullaa. Ai että. Noin. Yeah. Se on välillä aika kovassa kiinni. Vaatii vähän voimaa. Ja niin vähän. Se on hyvinkin tiukas. Joo. Noin. Kyllä, se on aina semmoinen pieni arpeetti. Joo, kaminasta voisi sanoa sen verran, että nyt ei tullut tällä reissulla yhtään uutta vauriota kaminaa. Että se pelitti aivan loistavasti, kesti sen kivimassan, mitä siihen päälle oli laitettu. Ja no, pieniä painautumia, pientä metallin elämistä siinä on havaittavissa, mutta kyllä se vaan pelittää. En ole saanut vielä puhki sitä, mutta kyllä se joku päivä saadaan. Kova on yritys. Joo, tää aika paksua teitä. Ei helpolla kyllä puhki mene, mutta yritystä saa ollakin, jos hän rikki saa. Joo. No niin, reissu alkaa tulla päätöksensä. Kamat on pakattu tuossa aika hyvin yhteen läjään ja vielä siistitään ja käydään kaikki paikat läpi, että mitään ne ylimääräisesti jää tänne ja siivotaan tuossa vähän muitakin roskia pois. Ja jos jaksat katsoa tänne asti, niin kiitoksia siitä ja kiva kun olit mukana taas tällä kertaa ja mehän nähdään sitten ensi kerralla. Näin teemme. Heippa. Morjes.